niin ottais tihlin mukaan ja lähtis teräkirjo terotettu. Jaha, Iltto. Oota lähtenyt. Renkaita vähän tuossa ajattelin kahtota. Oisko nämä One More Year renkaat vielä? Ei oo Good Year, mutta on niissä 6 milliä. Eikö se oo ihan hyvä? Ajattelin, jos laittelis viikonloppuna jo nuo talvirenkaat. Tiedä joutuuko tässä eteenpäin käymään aatolla, niin ois hyvä olla renkaat jonkunlaista. Noita on 3 ja noita on 2. Pitäis valakata hyvää sarja niistä. Joo, no varmaan otsikosta jo jotain pysty piättelemään, mutta vähän miettinyt, että pitäisköhän ostaa talo jostain ihan muualta, mitä tiedät. Tai talo tai oikeastaan muotilaa, semmoista on miettinyt. Muuallahan minä tietysti asun tielläkin ja tiellä kai minä on suurimman osa elämästäni asunakki. Siitä 80-luvun puolesta välistä vuosituhannen vaihteeseen, eli lapsuuden ja nuoruuden ja sitten välillä pois ja tuossa on sitten asunut nyt 16 vuotta tiellä. Silloinhan tämä oli ihan semmoinen mualaiskylähän. Tämä oli kyllä silloin aikoinaan. Tiellähän oli lypsytiloja ja ne tehtiin talakkoilla nuopurin kanssa. Tai tekivät ja me pyörittiin penskana seassa siellä. Oli niitä lypsylehmätiloja ja muita. Muita elukoita, talot täällä. Nythän niitä ei hirveästi oo kyllä. Ja äittehän oli maatalouslomittaja silloin aikoinaan tälläkin kylällä. Ne tuli sennin mukana pyörittyä tuossa kylän muatiloilla aina. Ehkä se sieltä on semmonen joku kutka jäänä, että pitäisikö ruveta mualaiseksi. No mualainenhan minä oon, niin mutta mehtäläinen. Onkohan minä vähän semmonen mehtäläinen? Kyllä minä tajan olla. Vähän semmonen erakkoluonne ehkä muuten. Niin. Enemmän tykkää olla omissa oloissa, mitä tuolla kaupungin sykkeessä. Niin sekin vähän kyllä ruokkis sitä juttua. No onhan minä tämmöstä miettinä pitkään. Onhan se mukava olla pikkusen peltoa ja joku traktorin räppänä vaikka. Ja varsinkin niitä tiloja, kun olisi jonkunlaisia latoja tai jotain varastoja, niin sais kaikille romuun sinne talteen. No nyt ne on siellä aatotallissa ja siellä ei oikein sovi sitten mitään tekemään. Niin hommas jonkunlaisen tilikkutäki, jonkun paikan. Ja vähän semmonen kaipuu johonkin muualle päin olisi ehkä. Tai onkohan minä oikeesti savolainen sitten, sitäkin on miettinyt, että osaiskohan sitä jossain muualla asua. Tai tarvisiko tätä edes hävittää, että pitäisi tämän ja olisi välillä sitten muualla. Sekin ihan vaihtoehto. Pikkusen on sijästöön jäänä kuitenkin niin rahoa, että voisihan semmoisen lässätte ostaa. Halavalla jos Suomi. Sotaataanpa vähän sen nyt.
niin kuin sanovat tuolla Karjalan suunnalla. Eikä sen sano sillä. Vähän jäänä Pohjois-Karjalaan. Laalussa laalaat. En tiedä, jos suuntautus jonnekin sinne suuntaan. Siellähän savolainen pärjäs varmaan helvetin hyvästi. Niin ei kai sitä aina, savolainen aina savolainen. Mitenkä se maine? Savo on ainut kaupunki meille savolaisille, vai mitenkä se maine on? Sleepersi sanoo sillä. No nyt päästään siihen, ottiko tästä kukaan mitään selveä, mutta. Tuossa yksi ilta soitteli ihan muissa asioissa, ihan vaan kuulumisia. Kyseltiin ja vaihdeltiin, niin yksi tuttava tuolta Pohjois-Karjalan suunnalta. Tuttava, no kyllä me nyt jonkun verran ollaan kuitenkin oltu jonkunlaisissa yhteyksissä. Ei ole kyllä nähty oikeasti milloinkaan, mutta kuitenkin tiedän tappauksen ja no hän tietää minut. Koska muutenpa eikä sitä olisi soiteltukaan muuta. Niin. Siinä huosteltiin kaiken näköistä pitkästä aikaa. Siinähän melkein tunti vierähtikin, kun höpöteltiin. Tuli sitten hänen tilanne puhuisi, että kun hänellä on semmoinen pieni vanha muotila, niin saattaisi olla sitä myymässä, jos niinku ostaja. Olikohan sillä niinku sillä, että se olisi hänelle isompaa tai toista paikkaa tarjottu, niin ei tietenkään 2 tilan loukkuun pirukka luo välttämättä, niin olisi ostattelemassa toista, tai on tarjonneet toista. Että minä sitten suudin satuin aikaisemmin, että no oon minä aina semmoista ajatellut kyllä. Olisi se mukava, kun olisi vähän pellittoa ja pistäisi pottua kasvamaan ja hernettä ja vähän olisi mehteekin, mistä tehdä polttopuita ja olisi vähän niitä tilojakin. En ole käynyt siellä kyllä milloinkaan, vaan olen minä kuvia nähnyt niin pikkusen tiedä, että minkä tyylin. Eihän sillä sähköjä taida olla, eikä sisävessoa, eikä sisäsuihkutiloja, eikä vaan ulkosaana on ja puulämmitys ja no kai sinne jonkunlaista sähköä varmaan jostain akuusta sovi puhelimme ja kamera ja sillä. Mutta että hyppäisi tässä muuallainen kerran on muualla asuna ja ollut, mutta eihän tämä niinku muotila tämä. Niin hyppäisi vähän no olisiko se nyt eteenpäin vai taaksepäin, en tiedä, jos sähköt häviää ja muut, niin vaan next steppi johonkin suuntaan. Pärjäsen sitä immenen vähemmälläkin. Ihan hyvästi. Siellä ei ole moni varmaan, että hullus. No nyt se on hulluksi tullut kyllä. Mutta mä en minä tiedä. Suopkaa sitä immenen haavailla erilaisista jutuista. Niin ottais tihlin mukaan ja lähtis teräkirjo terotettu. Nyt kokkelin sitä kiinalaisten viiloa, niin perhana, että on hyvä. Ei tullut video otettua, mutta tuo juttu poukkoilla on niinku ylläs. Niin semmoista tarjottelivat mulle. No minä sitä hintoa sitten siinä kyselin ja kyllä se siihen hintahuorukkaan menisi ihan hyvin, mitä mulla varaa olisi laittaa. Siis helvetin halavalta kyllä kuulosti.
Tosi halavalta. Jotain pellon tynkeihän siinä taittaa mökin ympärillä olla ja pikkusen sitä mehteä ja koivikkohan sillä taittaa olla. Ja on se sillä se perhana se valametti vai mikähän traktori sillä on oikein. Tässä vähän kysellä, että jättäisikö se sen siinä. Jos nyt, mä eikä tässä nyt ole kaappoja vielä nyt lukkoon, mutta on se oma traktori olisi, niin olisi äläkkätä. Pitäisi vaikka alakkuun niin kuin vaikka kesäpaikkana sen, että voisin sitä sinne sitten, kun tämän tötterön suop maksettua tässä loput poikkeen, niin siirtyä vaikka kokonaan sinne syrjälle sitten. Niin nämä nyt on ihan vaan ajatuksina tästä. Ei tosiaan mitään ole lyöty lukkoon. Mutta pitäähän sitä haaveilla ja olla haaveita. Ja kuitenkin elämähän on rajallinen ja aika lyhyttihän se on. Niin. Pitäisi sitä varmasti uskaltaa edes haaveilla tai vaikka toteuttaakin. En tiedä kyllä. Tämä tuli vähän niin kuin yllättäen nyt. Jospa sitä ei savolainen oikeasti olekaan, sitä on Pohjois-Karjalasta. Niin kuin henkisesti. No henkisesti on varmaan vähän pipi, mutta kuitenkin niin. Sieltähän tullaan semmosia lupsakoita immeisiä, vähän kuin Savosta. En tiedä. Tätä pitää miettiä. Ottais jonkun porssaan sinne tai lampaita tai kanoja tai jotain. Elelis niiden kanssa. Kaikenlaista. Mikäs tämä rengashomma? Näissä on 5 senttiä hoosussa, mutta no 7 milliä tuossa. Joku nasta puuttuu, mutta nasta kuumassa. Irronnut kuumassa nastat varmaan. No, tätä pitää mietiskellä tässä. Vähän oli kyllä puhe, että jos lähtisi käymään ja kahtomaan sitä paikkaa. Pitää tässä nyt vähän järjestellä, kun on näitä aikataulutusongelmia aina. Niin. Suhata sinne ja kahtos. En tiedä. Puhuukohan minä ihan hulluja? No, tätä pitää ajatella. Mitäpä mieltä oot? Kuulostaako hurjalta? Sama tuo kivihomma, niin olisipa siellä hyvää, kun oli jossain laan nurkassa tai jossain. Kivimylly antoi pyöriä. Ja varmaan erinäköisiä kiviä löytyisi sieltä, mitä tiedät. Vaikka kyllähän nyt kotikylä on kotikylä. Poika voi lähteä Kotkylästä, mutta ei se Kotkylä pojasta ehkä lähde ikinä. Kotikylän poika, kaikkein paras poika on. Se on hyvä biisi. Piässä sovi jatkuu. Satu Pentikäinen oli se laulaja, kun mietin silloin yksi poika, mikä se on. On tämmönen illan
hupaatteluvideo. Mietin ensin, että kehtooko tämmöisiä iänneen huostella, mutta voihan näistä nyt puhuakin. Joo, viikonloppuna rengashommia katella. Sitten olisi pikku blowjobbi juttuja, pitäisi blowjobbia olla. Ei mukava viikonloppu tulos. Kumia ja blowjobbia. Joo. Palataan asiaan ja minä rupean miettimään asioita. Eiku hää.